Moi. Onko kielioppi niin tärkeä asia kuin monesti ajatellaan? Onko hienojen kielitieteen termien osaaminen tärkeää? Mä tarkoitan siis kielitieteen termejä, jotka kuvaa kielioppia ja kielen äänteitä. Vaikka kielitieteessä on monia muitakin mielenkiintoisia ilmiöitä. Kuten sä varmaan tiedät, on paljon ihmisiä, jotka suhtautuu vähän pakkomielteisesti kielioppiin. Huonolla tavalla pakkomielteisesti. Mä en sano, että kielioppi ja kielen tutkimus on turhaa, mutta jos mietitään vieraan kielen tehokasta oppimista, niin kielioppiin voi jäädä jumiin, jos haluaa ymmärtää kaiken heti. Monet kysyy koko ajan kieltä opiskellessa, että miksi tuossa tilanteessa sanassa pitää olla tuollainen pääte. Se on ymmärrettävää, jos opiskelee kieltä, jossa on paljon kielioppisääntöjä. Suomen kieli on yksi niistä kielistä, mutta ei suinkaan ainoa täällä Euroopassa. On mahdollista käyttää valtavat määrät aikaa kieliopin opiskeluun, mutta on myös olemassa tämmöinen ajattelutapa. Älä kysy liikaa miksi, kun sä opiskelet kieliä. Sanot nyt vain asiat samalla tavalla kuin äidinkieliset. Ajan myötä kielioppisäännöt kyllä selviää sulle vähitellen. Mä olen vakuuttunut siitä, että tuo jälkimmäinen tapa lähestyä kieltä on parempi, koska kielen opiskelu on pääosin sanojen ja sanontojen keräilyä. Kumpi on tärkeämpää? Osata kaikki mahdolliset kielioppisäännöt vai suuri sanavarasto? Kerro sun mielipide ihmeessä tuossa alhaalla kommenteissa. Myös muut kommentit ja kysymykset on tervetulleita. Mä olen monissa videoissa puhunut siitä, että miten tehdä kielen opiskelusta hauskempaa. Kun opiskelu on hauskempaa, niin me vietetään enemmän aikaa sen kielen parissa. Näin me nähdään ja kuullaan paljon enemmän lauseita todennäköisesti. Me voidaan oppia suuri osa kieliopista myös luonnollisesti, kun me nähdään paljon esimerkkejä. Miksi tuossa sanassa on tuollainen pääte? Miksi? Tiedätkö, mitä sana miksi tarkoittaa usein? Sanan miksi sisällä on usein ajatus, että tämä on tyhmää. Sen takia ihmiset usein hätkähtää tai laittaa otsan ryppyyn, jos kysyy miksi-kysymyksiä. Oletko sä huomannut tämän? Mä juttelin kerran kiinalaisen naisen kanssa, joka sanoi hieman vihaisesti, että nuo kaikki suomen kielen päätteet on niin turhia. Mitä sä olisit vastannut tähän? Mä en vastannut siihen mitään näsäviisasta, mutta tämä sama ihminen todennäköisesti ajatteli, että Kiinan Hanzi-kirjoitusjärjestelmä on ainoa mahdollinen tapa kirjoittaa Kiinan kieltä. Mä en sano, että Kiinan pitää vaihtaa sen kirjoitusjärjestelmää. Mun mielestä Hanzit on tosi kauniita ja niissä on omat hyvät puolensa. Mä itse puhun japania ja mä osaan myös lukea aika paljon japanin kieltä. Kuten sä ehkä tiedät, japanin kielen kirjoitusjärjestelmän seassa käytetään paljon myös kiinalaisia Hanzi-merkkejä. Japanilaiset kutsuvat niitä nimellä kanji. Tosin japanilaiset käyttävät kanji-merkkejä aika eri tavalla kuin kiinalaiset. Mä osaan itse lukea ehkä noin 1000 eri kanji-merkkiä. Mä mainitsin tuossa äsken tuon lievästi vihaisen kiinalaisen. Pitää sanoa, että mä olen tavannut myös monia kiinalaisia, jotka puhuu loistavasti vieraita kieliä. Monilla heistä on oikeanlainen asenne kielen opiskelua kohtaan. Kaikissa maissa on ihmisiä, joiden asenne hidastaa heidän kielen opiskelua, myös täällä Suomessa. Esimerkiksi monet uskovat, että tavallinen aikuinen ei voi oppia vierasta kieltä nopeasti. Monet uskovat, että pitää opiskella vierasta kieltä monta vuotta ennen kuin sitä voi alkaa puhua.
On ymmärrettävää, että monet kiinalaiset järkyttyy, kun he alkaa opiskelemaan eurooppalaisia kieliä. Kiinan kielessä on aika vähän kielioppisääntöjä. Sanoissa ei ole melkein ollenkaan päätteitä, mutta Kiinan kielessä on omat haasteensa. Kirjoitusjärjestelmä ei ole ainoa niistä. Mä olen opiskellut itse myös vähän Kiinaa ja mä voin sanoa, että siinä on haastavin äänenjärjestelmä, minkä mä olen koskaan nähnyt. Mutta mä uskon, että mä jatkan mun Kiinan opintoja vielä jonain päivänä. Mä väitän, että liiallinen kieliopin välttäminen voi myös hidastaa kielen oppimista. Osaatko sä kuvitella, että sä opiskelisit vierasta kieltä ja et tietäisi, mitä adjektiivi tai verbi tarkoittaa? Mun mielestä se on vähän pelottava ajatus. Todennäköisesti kielen logiikkaa on helpompi ymmärtää silloin, kun tietää ainakin, että mihin kategoriaan joku sana kuuluu, koska erityyppiset sanat seuraa usein erilaisia sääntöjä. Tämmöinen ajattelutapa voi myös olla ongelma kieltä opiskellessa. Tämä ääntämyksen ilmiö ei ole tärkeä mun äidinkielessä, joten se ei ole tärkeää myöskään mun kohdekielessä, siinä kielessä, mitä mä opiskelen tällä hetkellä. Mä annan esimerkin. Ehkä sun äidinkielessä ei ole äänettä, niin kuin englannin sana thick tai think. Mä tiedän, että monet kyllä kuulee tämän äänteen, mutta he ei osaa ääntää sitä. Mutta on myös paljon ihmisiä, jotka ei kiinnitä näihin eroihin huomiota. Joka tapauksessa, kun monet opiskelee englantia, niin ne ääntää sanan thick ja sick samalla tavalla. This book is very sick. Tai he sekoittaa think ja sink sanan ääntämyksen. Ongelma on se, että englanninkieliset ei ehkä ymmärrä sua, jos sä äännät noi sanat samalla tavalla, sink ja think. Jos se on ainoa virhe sun ääntämyksessä, se ei ole todennäköisesti mikään iso juttu. Mutta jos sulla on monia muitakin haasteita ääntämyksessä, niin äidinkielisten puhujien voi olla vaikeaa ymmärtää sua hyvin usein. Siksi on tärkeää kuunnella kieltä paljon, mieluiten vähän joka päivä. Kuuntelu auttaa tottumaan kielen ääntämykseen, sen melodiaan, rytmiin ja eri äänteisiin. Seuraavaksi katsotaan suomen kielen sanoja tuuli ja tuli. Monissa kielissä vokaalin pituus ei muuta sanan merkitystä. Se ei ole tärkeä osa kieltä. Joissain muissa kielissä, kuten Suomessa ja Japanissa, vokaalin pituus muuttaa usein sanan merkitystä. Näissä kielissä vokaalin pituus on tärkeä asia. Samoin kuin tämä englannin think ja sink virhe on ok, jos tämä on ainoa ongelma sun ääntämyksessä, jos sä sekoitat sanat tuli ja tuuli. Todennäköisesti me suomalaiset ymmärretään asia kontekstin perusteella, mutta jos sun ääntämyksessä on paljon muitakin ongelmia, niin suomalaisten voi olla välillä vaikeaa ymmärtää sua. Myös kielitiede voi auttaa tässä asiassa, ei pelkästään kielen kuuntelu. Kielitiede selittää, miten sanat äännetään, missä kohtaa suuta ääni muodostuu, missä asennossa kielen pitää olla mahdollisesti. Kielitiede on auttanut mua puhumaan selkeämmin jopa mun omaa äidinkieltä, suomea. Mä muistan, kun mulla oli vaikeuksia vielä muutama vuotta sitten ääntää suomen sanaa sisustus. Mä äänsin sen usein sisustus. Kielitiede auttoi mua ymmärtämään, miksi mä lausuin sen väärin ja miten ääntää sisustus oikein. Sisustus.
Osaatko sä selittää, miksi mä äänsin tämän sanan väärin aikaisemmin? Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan. Toivottavasti nähdään taas. Moi moi!